Me täällä viestinnässä ja markkinoinnissa huolehditaan salpaus.fi-verkkosivustosta, mikä on tärkeää olla ajan tasalla ja asiat on siellä oikein. Meillä on iso päivittäjäverkosto, joka sitten pitää huolta verkkosivustojen ajantasaisuudesta. On tärkeää, että verkkosivuilla on hakukoneoptimointi kunnossa, jotta opiskelijat ja yritykset löytää meidän sivuille. Mä koordinoin Salpauksen somekanavia ja sitä kautta kerron, että mitä se opiskelu Salpauksessa on. Ja sitten myös kirjoitan artikkeleita, joissa haastattelee opiskelijoita ja he kertovat sitten, että mitä Salpauksessa voi opiskella ja mitä se opiskelu on. Ja sitten mä lähetän myös uutiskirjeitä yrityksille ja sitä kautta sitten heille tulee tietoa, että mitä ajankohtaisia koulutuksia on tai mitä ajankohtaisia asioita on meneillään. Mä oon myös viestinnässä ja olen yhteyssuunnittelijana ja mulla on myös kollega. Ja me yhdessä käydään, niin kun tässä on tällainen suunnitelma, niin käydään näiden koulutusalojen kanssa läpi heidän toiveitaan ja tarpeitaan ja mietitään, miten saadaan markkinoitua parhaiten niitä koulutuksia, mitä heillä on. Ja markkinointia tehdään eri kanavissa. Se on ulkomainontaa, somessa, me näytetään nettisivuilla, verkossa, printissä, radiossa, TV:ssä, eli kanavia on vaikka kuinka paljon, mutta yhdessä mietitään, mikä on paras kanava. Ja on meitä muitakin. Meillä on siis markkinointi- ja viestintäpäällikkö tässä meidän tiimissä, graafinen suunnittelija, joka huolehtii brändinäkyvyydestä, että se pysyy hyvänä, ja myös asiakkuuden hallinnasta vastaava suunnittelija. No me hallinnoidaan täällä noita Salpauksen hakuja ja koulutustarjontaa, eli ylläpidetään opintopolun kautta haettavissa olevia koulutuksia, perustutkinnot ja ammattitutkinnot ja erikoisammattitutkinnot. Ja sitten me ollaan siinä hakijan ja koulutusalan toimijoiden välissä. Meille sitten tulee ne hakemukset tuonne järjestelmään ja me siitä välitetään tietoja eteenpäin käsiteltäväksi tuonne koulutusalalle. Hakutoimistohan on täällä hakijaa varten, eli jos hakijalla tai siis jollain henkilöllä tulee ajatus siitä, että haluaisi lähteä opiskelemaan, niin silloin meihin voi ottaa yhteyttä, soittaa tai laittaa sähköpostia tai vaikka tulla käymään. Ja tyypillinen kysymys on esimerkiksi se, että haluaisin opiskella vaikka leipuriksi, että mitä minun pitää nyt seuraavaksi tehdä. Ja me pyritään täällä sitten vastaamaan niihin kysymyksiin ja toki jos emme johonkin kysymykseen osaa vastata, niin sitten me selvitetään. Eli meillä on hyviä yhteistyökumppaneita koulutusaloilla, meillä on opinto-ohjaajat ja ohjaavat opettajat. Ja heidän kanssaan kyllä kaikki vastaukset löytyy. Opinto-ohjaajan työ on monipuolista ihmisten kohtaamista, opiskelijoiden kohtaamista erilaisissa opiskelupolun vaiheissa. Opohan on mukana jo siinä vaiheessa, kun nuoret miettii, että mihin he hakeutuisi opiskelemaan, mikä heitä kiinnostaisi. Ja meillä käy paljon täällä nuoria avoimissa ovissa tutustumassa ja myös tämmöisissä alakohtaisissa tutustumispäivissä päivä Amiksessa, että ensi viikollakin on tulossa paljon väkeä tänne. Ja silloin Opo kertoo, että minkälaista esimerkiksi on opiskelu täällä liiketalouden perustutkinnossa. Oman polun miettimisessä tai tulevaisuuden suunnitelmien tekemisessä, että opintojen loppuvaiheessa opiskelijat miettii jo sitä uraa eteenpäin ja mahdollisesti jatko-opintoihin hakeutumista tai työelämään siirtymistä. Ja siinä sitten opinto-ohjaajat pitää erilaisia infoja ja kertoo erilaisista mahdollisuuksista hakeutua eteenpäin. Varmaan sen takia olen tässä Opon työssä, koska tässä mä saan olla koko ajan tekemisissä ihmisten kanssa, erilaisten ihmisten kanssa ja erilaisissa elämän ja opiskelun vaiheissa. Se vuorovaikutus on musta ihan hirveän mielenkiintoista ja hirveän palkitsevaa myös. Ja on ihanaa nähdä, kuinka ihmiset löytää sen oman alansa ja valmistuvat sitten vähitellen omaan ammattiin.